puhuit tästä yläluokasta, että ne kattelee niin kuin palkkakehitystä ja sitten tekee siirtoja koviin valuuttoihin. Niin onko sulla joku teoria, miten tämä globaali inflaatio muodostuu? Tässä on niin sellainen tautologia, että kun inflaatio määritellään niin kuin consumer price indexin kautta. Että on ihan paska idea. Niin, siis sehän on ihan käsittämätön idea sinänsä, että okei, meillä ei ole inflaatiota, kun consumer price index ei nouse. Että siinähän syntyy ihan tautologia ja sitähän voi katsoa niin mikro- tai makrotasolla, että mikrotasolla, kun mä tuossa perjantaina käyn aina lapset hakeen päiväkurista, niin töölön isien kanssa päivitellään sitä, että kuinka kalliita ne kämppien hinnat on nyt töölössä. Ja jos katsotaan niin suomalaista ostovoimaa ja verrataan niin Helsingin ydinkeskustan asuntojen hinnat on, niin kyllä se, niin kuin, tämä on ehkä mun henkilökohtainen mielipide, mutta siinä ollaan jollain muotoa niin erotuttu fundamenteista. Ja sitten ehkä laajemmassa mittakaavassa, jos katsotaan sitten niin valuaatioita, niin kuin globaalissa osakemarkkinassa, niin sanoin sitä, että ennen metriikka oli EBITDA kertaa X, niin nythän se on 7 kertaa X. Se sama multipeli, että kyllähän vahvat elvytystoimet on johtanut siihen, että niin kuin asset price hinnat ja niin kuin alternative assetien hinnat on sitten niin kuin raketoinut, ja jos tavallaan ajateltaisiin sitä niin kuin inflaatiota niin kuin kokonaishyödykkeiden hinnan nousuna, niin kyllä ainakin mulle saa aika moneen kertaan selittää, että näillä elvytystoimilla ei ole inflatorisia vaikutuksia. Joo, eli siis asset-luokka-inflaatio jyllää ja sitten kulutustarvikkeet, niin vaikka siellä saattaa jotkut raaka-ainekorit niiden taustalla noussut ja komponenttipulat, niin se on niinku huomattavasti pienempää se inflaatio. No joo, ja sitten jos ajatellaan niinku länsimaisia valtioita, jotka niinku aika paljon noita globaaleja pääomamarkkinoita draivaa, niin sitten kuitenkin se elintaso alkaa olla niin korkea, että kysyntäjousto jossain niinku välttämättömyyshyödykkeessä on niinku kohtuullisen niinku matala, että jokainen pystyy ostamaan sitä leipää ja maitoa kaupasta. Ja sitten jos katsotaan jotain Bluman dataa siitä, että minkä verran ETF on niin virrannut rahaa viimeisen 9 kuukauden aikana vertaa edelliset 20 vuotta, niin kyllä se nyt kertoo, että johonkin se ylimääräinen likviditeetti menee. Ja tässä tapauksessa se on mennyt assetteihin. Joo, itsekin on ETF-sijoittaja, mutta mulla on nyt muutama kaveri tuossa 10 vuotta sitten. Mun gradun ohjaaja Vesa Puttonen oli kova value-sijoittaja, ja se on ollut todella huono sijoitusstrategia tässä nyt inflaatiokuplan aikana, mutta mulla on usea niin kuin todella fiksu Lontoon kaveri sanonut, että ne on flipannut niin kuin value-investoriin nyt ja ostanut niin kuin jopa pankkeja, että tämmöistä niin kuin ihan kauheata kamaa mun kirjoissa, niin saapa nähdä, että tuleeko tässä niin kuin korkojen nousun myötä sitten value-investingin paluu jotenkin. Joo, toi on mielenkiintoinen teoria, että nyt jos ajattelee niin kuin odotettuja tuottoja niin kuin historiallisten multipeleiden kautta, niin ennusteiden mukaan 20- ja 30-luvut tulee olemaan huonoa aikaa osakesijoittajille, mutta ehkä tämä on se new normal, että maybe this time is different.